Katsotaanpas mitäs poikia tiellä. Ei kuvata naamoja. Niin eivät tunnista teet. Tätä on vain kaksi. Kiitos. Kaksi. Kiitos. Kiitos. Siellä on poikia mopoja. Viritettyjä mopoja. Pitäähän niitä virittää tonne. Sillä muuten pääs. Pitää lähteä ostamaan olutta. Voi sitten radiota pitää tuossa viikonloppuun. Parit sitten ottaa. Joo. Ei mit. Joo, sinä kävi pojat tarroja hakemassa. Sitten tuossa kävä tankilla ja sitten kävä kaapassa. Voisin sitä ostaa pari pulloa oluuttakin tuossa, jos pitää radiota, niin jos tää laavatana pitäis radiota, niin tuota. Voisin sitä pari pulloa, jos parit sinä ottais sitten. Näin poispäin. Lähdetään pörrytellä vammanemmaan! Pitää käydä tuossa Lippiksessä. Lippis on hyvä kaappa. Pikkunen kaappa, mutta hyvä asiakaspalaava. Hyvä olisi kyllä sille takapenkille aina joku kumpoja olla. Pitäisikö se joku 98 hommata? Mitähän se nyt 98 olla takapenkillä? Joo, kaapassa on käyty ja nyt lähdemme kotiin. No se mukava, kun on tiet sulanut ja kevät tulee. Ruppaa katukuvassa olemaan kuule minihammeita ja minihammeita, tytöt, kesäinen ilma, pimppi paljana painaa. Oho, kyllä se herkistää jopa pottukoira. Jopa potu herkistää tämmönen ajatus. Minihameista ja sen alla olevasta tiukasta pepusta. No olviahan sieltä tarttu mukaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 viikolla on olutta siinä. Aina jos kaksi oot pari aina per viikko. Mikäs vittu siellä huuti saatana? Mikäs oli tämä huutaja? Kyllähän minä nyt sen tunnistin, että se on Pimpsaloora joku, mutta se oli joku. Tuolta aatosta huut, katsottapas. Kyllähän sillä on 98 ja takapenkillä. Taas olla 98 ja takapenkillä. Poliisi ajaa sinisellä autolla. Poliisi lapillit katolla. Joku kysyi, että missä se Bruno on, niin tuollahan se kaveri on. No siellähän se kaveri on. Tulepas tänne. Tulepas morjestamaan katsojia. Tulepas. Noi se Bruno tuli. No ei ole minun nuomo, kun omia munia nuoluja palleja perkele. Nyt on paras kaveri siinä. On se nimittäin pikkusen tekastussekin poliisisarja. Niin kuin se poliisi, että miten ne on mukaan niin kivoja. Ja Iisalmestakin kerran, kun oli poliisi TV:llä Iisalmen matkassa, niin jonkun veivät putka, niin se kysyi se, kenetkä ne vei putka, että saako hän polttaa tupakin tässä ennen kuin mennä. Niin ne sanoi, että joo, polttelee, pitäähän se polttaa. Niin paskan marjat, vittu, kun minä sanon, että minä olen ollut Iisalmen poliisin. Tiedän Iisalmessa kuule, niin minä voin sanoa tottua, kun minä olen Iisalmessa ollut nuorempana, niin aika monesti putkassa kuule, niin kerran niin joudun kuseemisesta saatana tuossa puistossa, niin kuseilla oli, niin putkahan ne vee ja sitten piästin sen laitokselle, niin ne poliisit kysyivät, onko sulla teräasetta mittari. Minä sanoin, no enpäs tiedä kuule.
Eikö se teidän homma ole semmoiset ehtiä? Niin, ne heitti ala-asti minua. Sanoin, että sitten heitetään kaikki vaatteet pois. Niin heittivät ala-asti minua. Että minä sitä, sitten kun minä ajattelin, kun minä olin ala-asti, minä sitä pakko tässä nyt rupesi vituuttamaan, niin minä sitä pakko tässä nyt vähän rimpulle. Että ei minä tuonne putkaan, kyllä minä ihan suosiolla. Niin rupesin sitten vastaalla, että minä olin vittu koko poliisin laitos oli minun kimpussa. Minä ala-asti siinä pikkusen heilahtelin ja rupesin rimpulle ihan kunnolla pistämään vastaan. Varmaan 3 poliisia on ne murjo minut muaha, käät mietilivät selän taakse. Sitten ne sanoi, että uskotko sinä? Nyt rauhoitutko? Minä sanoin, joo. Sitten kun ne nosti ylös, minä aloitin tuhas uudestaan sen, niin vittu, ne kuule, sitten ne kuule rettutti ja sitten ne kantoi minut sillä, niin toinen piti käsistä kiinni ja toinen jaloista ja ne vei sinne putkaan minut. Niin siinä on niin kuin poliisi, tämä saarin ohjelma kun tulla, niin niin ollaan mukaan, että ei mitään ja nätisti ja niin mitään ei kaikki tapahtu niin ja ollaan niin kivoja ja näin, niin kyllä paskaa puhua, että ainakin Islam, kyllä noissa isommissa kaupungissa ne poliisit on rennompia oikeasti, mutta teillä Islamissa ne poliisit, niin ne ei ole mitään rentoja kuin virkaintoisia mulukkuja vittu. Pari minun kaveria on, niin poliisia, mutta ei ne ole tiedä poliisia, että Helsingin ja Tampereen suunnalla, niin siellä on 2 kaveria. Toinen nyt on vasta päässyt, en tiedä, että onko jo kentälle päässyt, mutta minä sanoin niin heille, että vittu, jos tulee tämä islami, niin minua, että sitten kyllä vie kertokaa putkaan, että pitäisiköhän lähteä poliisikouluun? Komisaario Pottu. Komisaari ja pottukoira. Hyvä olisi olla poliisi. Sanoitte, no niin tytöt, kaikki ulos autosta nyt, tehdäänpäs tarkistus. No niin tytöt, ulos autosta nyt, tehdään tarkistus. Onko sulla mitään täällä? Ottaa sen, sanotaan, jaha. No niin. Onko sulla mitään tällä hameen alla? Onko? Onko sulla tällä hameen alla mitään? Fucking bitch! Komisaario Pottupas tarkistaa, että onko sulla tällä hameen alla mitään? Mitä sulla on? Pillu märkänä! Vittu komisaario Pottu naisua persiiseen! Joo, elikkä tänne tuli postia mulle. Moi, tässä olisi tätä tulista uutetta. Omalla vastuulla koetapa selvitä hengissä. Terveisi Flasher. Onko tämä tulisinta, mitä olet kokeillut? Eli tämä on Flashin 2 YouTubesta. Lähetti tätä 12 miljoonaa koville. Eli tämähän on uutetta, tämähän on kemiallisesti. Se on tuommoista tummoa mönni, tämä on kemiallisesti tehtyä. Amppuhan se taisi tätä nielasta. Nielasta niin monenko tunnin mahakivut sille tuli. Minä sitten annan neuvoja sille, että mustikka, sitä mustikka mehua ottaa, niin se helpottaa. Ja sillä se ei ole aattanutkin sitten siihen, mutta tätä ei voi ennen kuin tämä on. Tämä on tämmöistä uutenmaista kemiallisesti tehtyä, niin sitä ei kannata niellä. Silloin voi nimittäin tulla tuskat. Sen 10 nakamurtsin jälkeen just minä kävin semmoisen taistelun kanssa kato, kun minä en olisi pitänyt oksentaa vittu ne mahansa ruppee jylleemmän, niin ei ne kuulu sinne, että semmonen miere niitä, niin minä teen saman virheen ja ne on vittumaiset. Minä sanon, että ne mahakivut, mitkä tullu näistä tulista, niin ne on kaikista vittumaisempia. Että tätä kun minä otan, niin minä pidän suussa tätä ainetta, mutta minä en niele sitä. En missään nimessä, että katsotaan nyt, että minkälaista tämä on tämä uute, että minun on nyt mielenkiintoinen verrata tämä esimerkiksi Jingsaavi. Jingsaavi oli melko äty, kun sitä tuoret silleen, että se potki kunnolla, että mitenkä se tämä kemiallinen potki, että mitenkä se niinku ero nyt sitä tuoret silistä. Että onko se yhtä kovaa, se polte ja se, vaikka tässä nyt on 12 miljoonaa koville, niin jylleekö se samalla lailla kuin esimerkiksi tuoret sili. Kun tuoret silissä on kaikkea muitakin näitä ainesosia, mitkä polttaa, kun se pelkästään se kapasiini.
Niin tämä on nyt mukava katto tämä uute, että mitä tämä sanoo. Kato, ottaa nyt joku mikä päivä tie. Minä en nyt tässä viikonlopun aikana aina tätä ruppe tekemään, että kun tuossa radiota tuommoiset on, niin jos sattuu sitten tulemaan mahakivut, niin en kehtää nyt ruveta viikonloppuna pellelemään, että se on vittumainen sitten, jos joutuu makkomaan sängyssä, saatan, että siltä varalta. Mutta ei tässä mitään, niin hyvät illanjatkot sinne kaikille ja ciao!